Kiitoksia. Tämä kuuluu sitten niihin temppuihin, mitä ei kannata kokeilla seuraavalla liikuntatunnilla. Tai tänä iltana kotona millään äidin maljakolla. Mä oon joskus tämmöisen tittelin keksinyt, että mä oon tämmöisen lämminhenkisen huumorin erikoismies, mutta kyllä mä myöskin vatsasta puhuja, jonglööri ja beatbox-artisti tai beatboxaaja. Tai sitten tämmönen sirkusheppu tai vähän päivästä riippuu. Seuraavaksi Valtteri Jankka esittää teille jonglöörausta 3 pallolla. Miksi ne ei tehdä tätä 3 munkilla? Siksi kun sä viimeksi jonglöörasit 3 munkilla, niin ne munkit yllättää katos jonnekin. Mitkäs ne muuten hävisi? En tiedä. Mä luulen, että tuolla kyllä kaikki arvaa, että mitkä ne katos. Seuraavaksi Valtteri Jankka esittää teille jonglöörausta 3 pallolla. Kiitos. No itse asiassa mä sain vaimolta synttärilahjaksi taikurikirjan. Ja mä oon tehnyt mun tyttären 4-vuotissynttäreille ensimmäisen esityksen. Ja mulle kävi silleen, että se homma lähti aika nopeasti vähän niin kuin karkas käsistä. Että tää on niin kuin mun juttu. Aluksi mä tein taikatemppuja, nykyään mä enemmän teen näitä vatsasta puhumisia, sirkus- ja beatbox-juttuja. Nimi kyllä oli jotenkin heti valmis. Ja mä sen verran täytyy sanoa, että mun ammatillinen pohja syntyi seurakunnan päiväkerhoja kiertäessä joskus 90-luvun loppupuolella. No voisi sanoa, että ihan silleen niin kuin ensimmäistä keikoista alkaa olla jo aikaa, ehkä 3-14 vuotta. Mutta sitten niin kuin ihan silleen työkseni, niin varmaan olisiko nyt 9 tai 10. Vuodet menee niin nopeasti, mutta vähän alle 10 vuotta. Mikke, meillä oli sellainen puhe, että niin kun me aloitetaan tää esitys, niin sä teet sun matikan tehtävät. Oot sä hoitanut? Miksi et oo? No kun ne on niin vaikeita. No mä kysyn nyt sulta sitten tässä pari tehtävää, niin Mikke, jos sulla olisi 5 euroa. No mutta kun ei ole. No mutta hei, kuvittele, että sulla olisi. Mä en osaa edes kuvitella. No otetaan vähän helpommin. Jos sun oikeassa housutasussa olisi 3 euroa ja vasemmassa 2, niin mitä sulla silloin olisi? Jonkun toisen housut. Hei Mikke, miten kauan joku voi olla ilman aivoja? En mä tiedä miten vanha sä oot. No sanotaan, että ensin tapahtui se, että näin vatsasta puhuja ajatteli, että toi on niin makea juttu, että ton mä niin kuin haluan todella oppia. Ja tavallaan sitten oli semmoinen vaihe, että mä etin tietoa siitä. Sitten mä löysin yhden todella hyvän englanninkielisen kirjan. Sen avulla harjoittelin yhden kesän silleen, että joka päivä ja ajoin melkein ystävät ja perheenjäsenet hulluuden partaalle. Ja sitten otin yhteen vatsasta puhujaan yhteyttä ja kerroin, että mulla on nyt tässä vaiheessa, että voisit sä katsoa, että mikä mun tekniikan tila on. Ja sitten sanoin, että toi on ihan hyvä, tohon kiinnitetään tuohon huomiota ja sitten se niinku jatkuu. Mutta mä edelleen treenaan sitä paljon. Et joskus, jos mä harjoittelen jotain uutta, ja varsinkin mulla on uusi hahmo, pitää harjoitella uudenlainen ääni, niin silloin mä harjoittelen ihan monta tuntia päivässä. Mutta nuo ajomatkat on älyttömän hyviä. Mä tein semmosia tavallaan niin kuin lämmittelytreenejä, ja sitten mun se semmonen tavallaan uusi juttu, mistä mä oon kauhean innostunut, mä yhdistän beatboxausta ja vatsasta puhumista. Mitä mä treenaan ajomatkoilla tosi paljon. Hei, mä huomasin jossain vaiheessa, että pystyikin tekemään 2 ääntä samaan aikaan. Silleen, että soittaa rumpuja sulle ja hyjäilee esimerkiksi tälle, että... Ja sit mä, kun että on niinku vatsasta puhujia Suomessa tosi vähän, ja sitten on beatboxaajia, mutta mä en tiedä, että olisi ketään muuta, kuka tekisi niinku molempia. Ja tää antaa mulle niinku tosi makeita semmosia ulottuvuuksia tähän hommaan. Jos jotain kiusataan ja joku nauraa vieressä tai kannustaa siinä, niin se on mukana silloin siinä kiusauksessa. Entäs jos ei ole huonoa linata ja lähtee rangiin? Aika monethan tekee silleen, että jos näkee kiusaamista, niin ei mene mukaan,
mutta ei myöskään estä sitä mitenkään. Ja tässä on niin usein syynä ihan pelkää, että itseään ruvetaan kiusaa. Mutta se olisi ihan hirveän tärkeää, että löytyisi niitä rohkeita oppilaita, jotka uskaltaisi puolustaa ja uskaltaisi kertoa myöskin aikuisille. No tämä kiusaamisen vastainen juttu tuli sille, että mä oon kanssa ML:llä tukioppilaskouluttaja. Ja se tuli oikeastaan, mun kollegat sanoivat, että miksi et sä tekis tästä aiheesta. Ja sitten mä olin, no niin todellakin, että. Ja sitten mulla on esimerkiksi tupakka-päihdeteemaan liittyvä juttu, niin se tuli kanssa silleen, että koululta tuli, että tästä aiheesta pitäisi olla jotenkin silleen hauskasti. Nyt mulla on sitten uusimmat jutut, on tämmöisen tarinankertoja Kiisi Isotalon kanssa, niin Kirkko Ulkomaanavun kanssa yhteistyössä on semmoinen Kääritään hihat-niminen esitys, jossa puhutaan auttamisesta, ja sitten Kansanraamattuseuran kanssa tämmöinen iltarukous-aihe. Mutta kaikki aiheet, mistä mä en tee semmoista aiheesta, mitä mä en itse pidä tärkeänä. Että kyllä se niinku siitä lähtee. Mutta sitten kun näitä niinku Tommia ja näitä muita ammatti-ihmisiä, jotka tekee lasten ja nuorten kanssa, niin sieltä tulee, että tämmöinen olisi hyvä, tämmöinen olisi tarpeen, niin kyllä mä voidaan kuunnella sitä. Valtteri sanoi, älä kiusaamassa heilu, meidänkin täytyy olla reilu. Yllättävän hyvät sanat, oot sä ite keksinyt? Totta kai. No niin, aina meillä. Jos kaveri on hukassa tai puhutaan molla, juuri kaverutta silloin täytyy olla. Sä olet, Valtteri, kyllä välillä aivan huutamolla. Sä olet todella hukassa. No ehkä meidän pitää pitää toisesta huolta. Olisiko sulla joku hyvä kertosäkkä? Jos sä kiusaamiselle sanot, no on Valtteri sun messissä ja sanoo joo.